tämmöisessä jutussa ollut. Sehän on aamua. Perjantai-aamua täältä ja... Tässä on aatonpesussa ja... Pitää lähteä käymään tuolla... Urjalassa tänään Palajärven kartanolla ja Veikkoustoreilla ja... Käypä siinä vähän suunnittelussa kevätjuttuja sun muuta ja... Näin nikkeästi. Nythän minä älysin tässä kamerassa, tässä Sonin kamerassa semmosen homman, niin... Nythän tämä on vasta 170 astetta. Tämä, minä olen tähän asti kuvannut 120 astetta, on niin kuin se ollut se kuvakulma, mitä minä olen kuvannut. Kun mulla on ollut se kuvavakka on piellä, siinä Sonin kamerassa on silloin, että siinä kun se kuvavakka on piellä, niin silloin se ei ole se 120 astetta, se kuvakulma, ja sitten tuota... Silloin kun se kuvavakka on pieleen ja käännetään kameralta, niin se tekee niistä kulumista semmoset niinku pyöreät, se niinku taivuttaa sitä kuvo, niin nyt minä nappasin sen kuvavakka pois pieltä. Sen otin pois pieltä, niin heti muuttui homma erilaisessa. Tästäkin kun minä katson tätä kuvoa tästä kaakosetimen kautta nyt, ja se näyttää tuo kuvaa paljon leveämmältä kuin se ennen oli, kun minä aatossa kuvasin. Niin sitä ei sitä kuvaa vaikka tätä nyt tarvikaan, että kalahommissa ja tuommoisakin, niin ei sitä tarvi mitään kuvaa vaikka tätä. Joo, siitä se lähtee aato. Oli niin paskanen aato, kun tullut tätä. Tosiaan niin paskanen aato tuota. Otetaanpas kuvaa tuosta ja... No niin, täällähän sitä ollaan menossa ja Tampereen ohi on mänty kohta. Ollaan taas Lempäälän kohdalla. Niilo 22 terveisiä taas, että täällä sitä Niilo vain mennään jälleen kohti työpaikkaa. Käydään työpaikalla pyörähtämässä. Ja tämä kun päiväreissu. Minä käyn siellä ja viimeistään siitä kauanko sitä aikaa, kun sitä kuukkas aikaa viimeis kävi ja nytkään tuos vähän suunnitelmia tehdään siinä ja näin poispäin ja illalla jäljen tuossa kotiin varmaan tuolla puolilta on sitten kotona ja näin nikkeästi tämmöstä, ei tässä mitään kun körrytellä ja tota niin muorantana jatketaan sitten tuossa kalastushommia ensi viikolla. Tosiaan niin olisi luvassa sitten sitä taimenen kalastusta ja harjuksen ja toisen kerran käymään sitä koettamassa ja pilikki kaas alkaa pikkuhiljaa sitten pakettiin. Nythän kala on ruvennut tosi hyvin syömään, aktivoitumaan niin kuin viime reisulla ahven jaksossa, niin ahvenia tuli kyllä hyvin. Mutta minäpäs jatkan tässä nyt matkaa ja näin. Siellä näkyy Lempäälä. Näkyisiköhän tällä tienvarassa jossain Niilo tuolla pusikossa. Perkele Niilo, kun sillä pusikossa on.